Ja oikeastaan siinä vaiheessa, kun mä tulin tänne, niin mä osasin jotkut perusjutut jostain liikkuvasta kuvasta ja valoista ja äänistä ja tiesin niin kuin teoriassa about kaiken, mutta käytännössä ei mitään. Mutta täällä kun ei, siihen aikaan meillä ei ollut semmoista tarvetta kuin valokuva, tai oli tarvetta, mutta kukaan ei tajunnut sitä, niin tietenkin mä menin tonne liikkuvan kuvan puolelle. Ja sitten siellä mä opin kaikki, mikä liittyy nimenomaan videoihin. Mutta mä oon tehnyt täällä lähestulkoon varmaan ihan kaikkea, mitä täällä voi tehdä. Eli jos mä en olisi täällä tällä hetkellä, niin mä olisin aivan varmasti jatkanut baarimikkona jossain baarissa ja tehnyt varmaan jotain semmoisia satunnaisia kuvauskeikkoja tilauksesta, jos joku olisi tilannut. Ja mahdollisesti etsinyt jotain muuta paikkaa, mutta en usko, että mulla olisi mennyt niin hyvin, jos mä en olisi täällä. Nuorisotakuu. Mä ymmärsin sen semmosena, että pidetään meidän nuoriso, mä en tiedä, turvassa. Tai silleen, että koitetaan jollain tavalla saada meidän nuorisolla semmoinen turvallinen tulevaisuus, että saadaan jengiä koulutettua ja saadaan ne sitten oikeisiin töihin. Ei semmoisia ei pakoteta niitä töihin semmoiseen työpaikkaan, mistä on se pari vuotta ja sitten ne vihaa itsensä sen takia, vaan saadaan ne sinne oikeisiin töihin, missä ne oikeasti nauttii ja pystyy olemaan siellä vähän pidempään ja saada itsellensä siitä jotain irti.